Tämän päivän sähkösuunnittelussa tuotetaan valtava määrä dataa. Kaikki data ei toki päädy näkyville, esimerkiksi PDF-tulosteisiin, vaan se on sisällytettynä kuvatiedostoon, projektitietokantaan tai esimerkiksi IFC-malliin. No miten tätä kasoittain syntyvää dataa käsitellään Catmatic Electricalissa? Ensinnäkin, suunnittelua voi tehdä ilman tietokantaa. Tällöin käytössä on vain ajonaikainen kuvatietokanta, eli pelkkä DRV-tiedosto. Yleisesti esimerkiksi Basic-käyttäjät työskentelevät tällä tavoin. Varsinaisista tietokannoista se perinteisempi muoto on paikallinen tietokanta, joka Electrical-käyttäjillä on Access-tietokanta. Tämän tyyppisen tietokannan käyttö soveltuu etenkin pienemmille yrityksille. Jos yksittäinen työntekijä työskentelee yksin projektin parissa, tai jos projektia työstetään paikallisesti, ei esimerkiksi yrityksen verkkolevyllä. Mikäli sun yritys tekee isompia projekteja ja yhdenkin projektin kimpussa on useampi työntekijä ja vieläpä mahdollisesti ne on eri paikkakunnilla, on parasta siirtyä SQL-tietokantojen käyttöön. Tällöin projektin käyttö aiemmin mainittuun paikalliseen tietokantaan verrattuna on huomattavasti nopeampaa. Vai mitä mieltä sä olet siitä, että SQL-käytössä tietokantojen tiedot saadaan ladattua miltei välittömästi? Myös monikäyttö projektitietokannassa on turvallista ja suunnitelman tiedot on varmasti ajantasalla eri kuvatiedostojen välillä. Meidän palveluihin kuuluu myös SQL-tietokantojen käyttöönotot ja avustamme mielellämme myös ylläpitoon liittyvissä töissä, esimerkiksi versiopäivitysten tullessa ajankohtaiseksi. Kiinnostaako sua kuulla lisää SQL-tietokannoista? Ole yhteydessä meihin.